Hyvää sunnuntaita vaan kaikille. Se olisi sitten sunnuntain aamu. Aamu alkamassa tässä ja vähän, hitto kun vähän ramasee pikkusen. Ramasee, mutta ei sille sen enempää siitä, että vähän väsyttää, mutta kyllä se siitä. Kyllä se pikkuhiljaa siitä iloksi muuttuu, kun vaikka vähän väsyttääkin. Minä otan tästä sitten multisten vitamiini. Vain 2 kappaletta auttaa. Ja strong. Vähän vaan se olla pitää. Niitä 2 kappaletta. Ja tästä sitten sunnuntain iamulääke. Ja sitten otettu sitten nämä aamun tarpeet, mitä tarvitaan. Ja sit laitetaan noin. Noin. Voin sanoa tuosta kanalakapselista, nämä on pysynyt hyvin nämä. Kädet on pysynyt hyvässä kunnossa. Sormien noi kynsivallit on pysynyt kunnossa sormista. Nämä näin, tästä näin. Noin. Ja tästä sitten. On se vaan hyvä. Kyllä se on hyvää. Mut joo, nyt sitä kahvia sitten. Runsain mitoin sitä kahvia. Ja kahvina meillä on. Kun extra darkki. Extra tummaa kahvi on. Ja se niin hiton hyvää on. Joo, täytyy alkaa maistaa kahvia valkoisella suodatinpussilla, kun mä oon nyt käyttänyt näitä ruskeita. Että tää on vähän niin kuin tietyn, onko joku käynyt vääntämässä, pökän niin kuin vääntämässä näitten päälle. Mutta ei siitä sen enempää. Että. Noin, tästä sitten kahvit. On tosi hienojakoisesti. Tää on tosi hienosti jauhettu. Tää on niin pehmeästi jauhettu. Tän huomaa, että tää on pehmeästi jauhettu tää kahvi. Sen huomaa, että se on tosi pehmeätä tää kahvi. Se on semmoista, ei ole rouhittu semmoiseksi, ei ole semmoista hiekkapaperimaisesta tai semmoista kivirouhetta. Tai semmoista hiekkarouhetta, ei ole. Vaan se on niin pehmeästi, sen huomaa, että se on tosi pehmeästi jauhettu. Kun vertaa tohon vertaa esimerkiksi juhlamokkaan, niin juhlamokan niin kuin se näkee tässä jauhoimissa rakenteestakin, tää ei ole pehmeästi jauhettu, vaan se on tietyllä jauheella tietysti jauhettu pavuissa sillä tietyllä jauhatusmenetelmällä, mutta se ei ole tehty semmoisella pehmeällä menetelmällä. Sitä ei ole jauhettu semmoiseksi pehmeäksi, vaan se on jätetty semmoiseksi rouheaksi se kahvipapu, kun se on jauhettu. Näin. Kyllä se pitää olla semmoinen rouheasti jauhettu tai semmoiseksi, kun halutaan hyvä kahvi. Jos tästäkin tehtäisiin semmoinen, että jauhettaisi ihan pehmeäksi tämä kahvi, niin se voisi olla hyvää. Mutta ei, kun se jätetään semmoiseksi niin kuin vähän niin kuin hiekkapaperimaiseksi, mutta semmoiseksi niin kuin tietyksi. Ja kai, kyllä te tiedätte, ainakin kahvin ystävät tietää, kun on kahvin ystävät varmasti tietää, mitä meikäinen ajaa takaa. Että sellaista. Tästä lähdetään sitten aamua vietteleen. Sunnuntai. Jotenkin vaan väsyttää pikkusen vielä. Olisin kyllä varmaan nukkunut. Ainakin 10 asti olisi ehkä pystynyt nukkumaan, mutta. Mutta kun en vaan nukkunut, niin. No, piru tätä astiaa, tätä näin, tätä 10 litran tätä
tällaista mittayksikköä, kun tää on tämmönen herkkä vuotaan, tai se ei vuoda, vaan se kusee tosta ton nokan, tosta nokan reudan kohdalta, se lähtee kuseen tänne maahan asti. Se, jotenkin kun tällä kaataa, ja se on enemmän vettä, niin tosta se reunaa pitkin, tosta reuna tänne pyykästäis vähän, niin mä näytän mistä se lähtee vuotaan. Kun siinä on enemmänkin vettä. Niin se lähtee tästä reunaa pitkin vuotaa just tästä kohdasta, mistä mä pyyhkäsen nytten. Niin se lähtee täältä, kun sitä kaataa, niin se vesi lähtee. Tai sitten jos kaataa, niin se vesi lähtee tätä kahvaa pitkin tänne. Ja sit se lentää se vesi täältäkin. Kun tää muovi on tehty tälläin, että kun se muovi on tehty, niin se on tehty tää kahva tähän yhtenäiseksi. Että tää kahva ei ole erikseen tähän sorvattu, tähän muoviin, vaan se on tästä muovista, kun se on tää on muovia, niin se on tästä muovissa sulatettu ja käännetty tää kahva tähän sillain, levitetty tätä muovia ja vedetty tää kahva tähän samalla. Se tulee tästä samasta muovista tää kahvakin. Niin tää on herkkä, kusee, tää kusee täältä pitkin tätä mittayksikön reunoja. Se oikein, kun sä kaadat sitä vettä, niin se lähtee täältä valuu jostain syystä, en tiedä miksi se valuttaa. Onks tää niinku tehty sillä, että se kuuluu valuttaa, vai onks tämä ainoa yksilö, joka on mulle tullut tommonen haista yksilö, joka on vähän tuonne niinku, kun tehdään, kun firmat tekee massoittain tiettyjä tuotteita, tällaisia tuotteita, niin siellä saattaa välillä käydä siinä tuotannossa, saattaa tulla niitä sutta ja sekundaakin välillä. Siellä tulee niitä sutteja sekuntia. Mulla on nyt se sekuntakappale mulla, mikä ei olisi pitänyt päätyä kauppoihin myyntäväksi. Mikä ei olisi pitänyt tulla myytäväksi, ja kun toi on, onks toi nyt Glasulta ostettu? Mä en ole varma, jos toi Glas Ulssonilta, niin kyllä se pitäisi laatuvaatimus pitäisi noissa tuotteissa olla, ettei se ihan kuse joka paikkaa. Ei sen pidä lähteä kusemaan joka paikkaan. Sen ei pitäisi valuttaa, kun sä kaadat tietyllä astialla, niin sen ei pitäisi lähteä heti sen reunoja pitkin se vesi virraamaan joka paikkaan, kun sä kaadat. Se ei lähde valuun. Niin kuin tässä tapauksessa sä kaadat tästäkin. Kun sä mukista kaadat tästä tällaisesta, ei mukista kuin pullosta. Niin ei se lähde tästä pullon reunoja pitkin vesi täällä, se juoma täältä tämän pullon suusta tänne alas, tätä pulloa reunaa pitkin valuun tänne pohjaa pitkin ja valuu lattialle, niin ei se lähde tästä tulemaan. Se vaan kaatuu tästä suoraan, kun sä kaadat, niin se lähde virraan tän pullon reunoja pitkin. Jos se lähtisi virraan pullon reunoja pitkin, eihän kukaan pystyisi kaataan tällaisesta yhtään mitään, jos se lähtisi joka millä sä kaadat. Niin jos se lähtisi virraan sen reunoja pitkin, kun kaadetaan vesi tai juova kaadetaan, niin ei sitä kukaan pystyisi kaataa yhtään mitään. Mut joo, ei siitä sen enempää. Mut nyt sitten, minä sulistelen nyt sitten sinne hampaita pesemään. Nyt ne hampaat pesuun ja aamukahvia naamariin, että jaksetaan. Joo, täällä olisi vielä Russian poweri. Venäläistä poweria olisi täällä energian muodossa. Tää on niin sanottuna huikeen näköinen pullo, että mä en avaa tätä energiajuomapulloa, mä vaan säästän sen juoman tänne. Miten se juoma, mikä täällä on, niin se pysyy tässä tölkissä. Sitä ei vedetä naamariin, mikä tässä tölkissä on se juoma, mikä siinä on, niin sitä ei... Hitto, kun alkaa nenässä virjaa, voi hitto! Saamani joku siellä nyt nenässä, en tiedä mikä siellä nyt tulee. Aivasteleminen ei ole mistään kotoisin.
ihmisen ei kuuluisi aivastella. Ja pärskiä joka paikkaan. Mut jos se kun pärskitään, niin silloin voisi pärskiä vessassa, niin silloin se pärskintä on hyvä. Mut sit jos se lähtee pärskimään silloin, kun ei pitäisi, kun niitä tilanteita tulee, että sulla ei ole mitään niin kuin pelastajaa pärskinnälle, se vaan tulee, ja sä yrität pelastaa sun pärskinnäs käsilläs, niin se ei auta, kun se uskaa sormien läpi sen, kun sä pidät näin, niin se tulee sormien läpi siinä tapauksessa. Kun ei ole mitään pelastajaa, edes paperia, mikä pelastaisi pärskinnältä. Ja varsinkin silloin, jos sä oot syöt jotain, ja sulla on suu täynnä sapuskaa, ja sä oot silloin kauheasti pärskimään, niin auta armias, kun se ruoka lähtee, se on kitusista, se lähtee kitusista se ruoka aika vikkelään, kun aletaan pärskiä. Ei sitä pysty pitämään, jos sulla on, sä syöt, oot syömässä just, sit alat pärskiä sitä 10 kappaletta, vedät sinä pärskintään, niin auta armias, kun sinä ruuatkin lentelee, mutta ei siitä sen enempää. Mikä on sinun pärskintäennätys? Oletko vetänyt 11 kertaa? Vai mikä on sun ennätys? Mutta ei siitä sen enempää. Nyt sinne hampaita peseen. Ja aamukahvia naamariin. Joo, nyt hampaita peseen ja sitten aamukahvia naamariin. Ei mitä kuin tsemppiä kaikille tähän aamuseen. Mä rupeen täällä kahvittelemaan ja sellaista. Katsellaan taas sitten, että mikä on tämän päivän tilanne ja mitä tänään olisi tiedossa. Ja sellaista. Joo. Kyllä. Mutta ei tässä mitään. Kaikki on 5/5. Ei tuu ihan valoa tuolta vielä. Valo ei tuolta vielä häiki tuolta ulkoa, mutta ei tässä mitään sen kummempaa. Mä rupeen tässä laittamaan tästä nämä tavarat järjestykseen tässä ja sillä mennään. Mut joo, nyt äkkiä hampaita peseen, että saadaan aamukahvia naamari. Ei muuta kuin oikein mukavaa aamua kaikille. Ja se olisi sitten sunnuntai. 12. päivä. Elma ja Elmille oikein hyvät nimpparit. Niille teille hyvät nimpparit, oikein mukavaa nimipäivää teille. Ja täältä kun katsoo, niin se on 20 astetta on sisälämpötila, niin se pitää ollakin. Tai 21 sisälämpötila, niin silloin se on hyvä. Mut joo, nyt minä sulistelen hampaita pesemään. En ota teitä mukaan, mutta kohta juodaan kahvia näihin kuviin ja tunnelmiin. Nyt sitä kahville sitten ja hienosti toi taivas, juna menee tosta, mutta hienosti toi taivas alkaa nyt taas punartua näppärästi. Mukavasti toi taivas punertaa. Eikä nyt tuule oikein mitään, ei myrskyä onneksi. Nyt ei onneksi myrskyä. Se on hyvä puoli se, että ei myrskyä. Nyt ei myrskytä niinku. Se on hyvä puoli, että ei myrskyä nyt. Mut joo, semmoista. Nyt sitä kahville sitten. Ja niin, mä en oo teille vielä sanonutkaan, että kyllä meikäläisellä on ollut jonkun aikaa tässä jo pientä puhelinkuumetta, mutta ei siitä sen enempää. Kuumetta voi aina olla. Ja se olisi Honor 70 tai Honor Make You Pro. Mutta kun se on niin kallista, kun meikäläisellä ei koskaan oo ollut vielä semmoista
pölyn ja vesitiiviin puhdinta, mikä kestää vettä ja pölyä, niin ei ole puhdinta koskaan ollut sellaista. Aina ne on pölyssä ne puhdimet näppärästi. Ne on niin pölyisiä, että ei mitään rajaa, kun ne avattaisi ne puhdimet, niin ne olisi pölyä sisällä. Ne pöllähtäisi sieltä semmoinen pölykerros puhdimen sisältä, ettei ole mitään rajoa. Mutta ei siitä sen enempää. Kun ei koskaan ole ollut sellaista, mikä olisi semmoinen vesitiivis. Mä oon aina, puhelin on ollut aina semmoinen, että sitä ei ole koskaan uskaltanut sateessa kunnolla käyttää, ettei vaan tuu mitään, kun se olisi hieno saada semmoisia vaikka sateisia videoita, että vettä sataa siihen malliin, että lähtee ja sä vaan kuvaat kännykällä tai otat kännykällä semmoisia kuvia, kun sataa vettä ja sun ei tarvii huolehtia siitä, että sataako. Ja puhelin saa kastua siihen malliin, että lähtee, ei ole mitään haittaa, vaikka antaa mennä vaan vaikka kuinka sataa, mutta sitten kun sulla on semmoinen puhelin, että se ei saa yhtään kastua, muuten se on entinen, niin sen takia mä oon varonut. Puhelimia olen varonut sen takia niin, että lähtee, niin sen takia niitä ei ole sateessa käytetty. Ja mä en ole sateessa muutenkaan mennyt. Mutta jos olisi semmoinen puhelin, joka antaisi mennä vaan niin kuin GoProlla, voi sateessa mennä huoletta, niin se olisi kyllä mahtavaa. Mutta kun ei ole sellaista puhelinta. Ei oo, eikä tuu. Mutta ei siitä nyt sen enempää. Ainahan kuumetta maailmaan mahtuu. Niin kuin meikäläisellä muutenkin on näitä kun, niin kuin sanottuna, on se joillakin on se autokuume. Ainakin kaikille, jotka 18 täyttää, niille tulee sellainen autokuume, että oksa pois. Ne, jotka 18 täyttää, niille varsinkin tulee se autoilukuume. Se on vain luonnon laki, että ihmisille tulee se autoilukuume. Osalle tulee, ei kaikille tule. Meikäläisellä oli hetken semmoinen autoilukuume, mutta se loppui aika nopeasti. Se loppui aika nopeasti se autoilukuume sitten meikäläisen osalta. Näin. Senkin autoilusysteemin taltutti meikäläisestä vähän niinku ruoskalaisselkään, niinku ratsupiiskalla selkään hakkaa, niinku mulla siinä laulussa sanotaan, siinä tietyssä laulussa sanotaan, että ratsupiiskalla selkään hakkaa, niin senkin eväsi tai hakkasi meikäläisestä irti sen autoilu, semmoisen tietynlaisen autoilusysteemin, niin autoilun katsastus insi ope, se niin kuin sanot, niin kuin vertauskuvallisesti, niin kuin ratsupiiskala niin kuin hakkasi meikäläisestä pois sen autoilusysteemin, että näin, että sinähän et, ja niin kuin sillä vertauskuvallisesti, että sinähän et autoile, näin se vaan on. Ja kaikille se autoilu ei ole, sitä ei ole luotu kaikille, että kaikki autoilis, että lähtee. Se ei vaan kaikille ole luotu se, että kaikki autoilee. Näin. Mutta ainoa mikä on luotu kaikille, että kaikki pyöräilee, se on tehty, tämä maailma on tehty, että kaikki ei autoile, ei millään sitten autoile. Näin, niin sen takia se on sitten otettu pois sitten se autoilu. Kyllähän se tietyt systeemit takaa sitä, että jos on niin kuin se, niin kuin sanotaan, että auto tuo niitä tiettyjä lisäjuttuja siihen elämiseen. Mutta ei siitä nyt sen enempää. Näin. Ja kyllä meikäläisellä pieni tatuointikuumekin löytyy. Mitäs tabletti kuume? No se ei ole nyt niin valtava, mutta kyllä semmonen, niin siinä ne on. Kännykkäkuume, tatuointi ja sitten plus tabletti. No ei tabletista nyt niin kauheita ole, kun saa sen vaan sen vanhan korjattua. Mutta siinä ne onkin sitten. Ne kuumeet olikin siinä sitten. Ja meikäläinen ei sitten siirry mihinkään muiden valmistajan
puhelimeen, kun meikäinen aloitti Nokialla. Olisin pysynyt kyllä Nokian matkassa, olisin kyllä pysynyt, mutta kun se loppui, kun tuotanto loppui, niin sen takia meikäinen vaihtoi puhelinta. Ja sitten vaihdettiin Samsungin puolelle. Mutta sitten Samsungin puolelta mentiin Huaweiin puhelimiin. Ja sitten oltu Huaweiin puhelimia jonkun aikaa, mutta nyt ollaan sitten Honor. Ja se siinä pysytään. Kun meikäläs on älykellokin sitä varten, puhelin sitä varten, niin mä pysyn niitten matkassa mukana. Mä en lähde sieltä, en hypi kelkasta niin kuin toiseen, että jos niin kuin, en tee sitä liikettä, että niin kuin mennään sillä, että mennään kelkalla eteenpäin, joku toinen tulee vieressä ja mä hyppään siitä sen toisen matkaan vauhdissa, hyppään toisen kelkkaan vauhdissa, niin kuin sanot tulee, sitten mä jatkan siitä sitten eteenpäin. Se toinen, missä mä olin, niin menee sitten omia teitä pitkin, niin kuin vähän vertaukuvannollisesti. En siirry tietyistä näin. Että näin. Niin se vaan nyt menee, että meikäläinen pysyy Honorin matkassa aika lailla. Ja ainakin tiedätkö juttu, mitä mä oon odottanut aika lailla. Tässä olen odottanut. Minä olen odottanut aika runsa. Oho, nyt se on aika punainen. Nyt äkkiä katsomaan. Nyt katsotaan äkkiä, kun se punottaa toi taivas. Jumalan kautsi toi taivas punottaa mukavasti. Joo, pitää ottaa selvää, että mistä toi punatus johtuu taivaasta. Näin. Mutta, ai niin, mä unohdin sanoa sen, mitä radiossa kuulin, kun mä kuuntelin eilen radioa pikkusen. Että tuulivoima on syöttänyt meille mukavasti sähköä uusilla tekniikoilla. Ajatakaa, uusilla tekniikoilla on toi niin kuin tuulivoima syöttänyt meille mukavasti sähköä, mitä radiossa sanottiin. Uutisissa sanottiin tuulivoimasta. Ai että se on syöttänyt mukavasti. Tuulivoima on syöttänyt meille mukavasti sähköä. Mukavasti se on tuottanut sähköä meille. Mites Olkiluoto 3? Onko syöttänyt sähköä? No ei. Se vaan takkuilee. Olkiluoto 3 vain takkuilee. Mä sanoin siitä jo aikaisemmin jo, että me ei tarvita Olkiluoto 3. Minähän siitä sanoin jo kauan aikaa sitten, että turha yrittää Olkiluoto 3 käynnistellä, kun se ei tule onnistumaan. Eikä ole tähän päivään asti onnistunut, siinä on vaan aina vain ongelmia. Olkiluoto 3 käynnistyksessä on vain aina vain ongelmia ja ongelmia. Ja tuulivoima porskuttaa menemään. Ai että kun se voi, tuulivoima vaan toimii. Ja Olkiluoto 3 ei lähde mihinkään käyntiin. Se ei tule toimimaan. Mä olen siitä jo pitkään sanonut siitä, että me ei tulla saamaan, että Olkiluoto 3 sähkön tuotanto näkyisi meidän näkyisi meidän sähkölaskussa, että se Olkiluoto 3 sähkön tuotanto näkyisi meidän sähkön siinä sähkölaskussa, että tässä on Olkiluoto 3 sähköä tässä niin kuin sähkölaskussa. Siinä on sitä tuulivoimaa, mutta näin se vaan menee, mutta ei siitä sen enempää. Tulipahan sekin nyt sanottua. Niin. Sellaista. Jotain mun piti muutakin sanoa, kun toi aurinko nyt keskeytti, jotain mun piti sanoa, mutta toi keskeytti meikäläisen toi valo tuolta, toi valo heijastuva, valo ilmentyvä tuolta taivaalta, niin se jotenkin meikäläisen ajatuksia heivasi pois. Näin. Meikäläinen on ollut tosi tyytyväinen tähän tähän Honor 50, olen niin tyytyväinen, kiitos vaan kaikille, kiitos vain katsojille ja lahjoittaneille kovasti 5/5 ja kiitos muillekin seuraajille IG:ssä, Twitterissä, YouTubessa ja kaikissa teille, te olette mahtavia. Niin kyllä mä oon ollut tosi tyytyväinen tähän näin ja sitten aika jännä, kun mä hommasin tän Huawei Honor 20 Pro-mallin tämän 20.
niin mä sain tän, just sain tän maksettua. Niinku sain, just sain tän, niinku tän mallin maksettua 3 kuukauden kytkyllä itselleni tän puhelimen. Niin tän itselle tän puhelimen kytkyn kautta. Niin sit mä sain ton Horror 50, joka on ollut huikea puhelin, se on ollut huikea. Ei tässäkään mitään vikaa tässä 20 Pro-mallissa on, mutta tää kamera saisi olla keskellä tätä näyttöä, toi kamera, mikä tossa on, mutta tää on ollut huikea tää. Tästä mä oon tykännyt tästä, kun tässä on tää sormenjälkilukija on tossa, se on tossa virtanapissa, niin tästä mä oon huikea, tästä on ollut tyytyväinen. Kamerat on huikeet ja saa hyvät kuvat ja ollut tosi tyytyväinen. Mut sit kun mä katson tota 50 ja tätä, niin tää tuntuu vähän liian pieneltä, pikkusen pieneltä. Tää tuntuu vähän liian pieneltä tää malli. Tämä. Eli tää tuntuu pikkusen pieneltä puhelimelta, mutta muuten se on hyvä, kun ei oo... Mut joo, ei tässä nyt mitään sen kummempaa, niin tämmöstä tällä kertaa. Tähän aamuseen. Sitten oikein mukavaa aamua kaikille. Ja meikäläisellä on vähän niinku... pientä kuumetta on, mutta ei sitä sen enempää. Ainahan sitä kuumetta mahtuu. Mut se on jännä, että meikäläisellä ei tietokonekuumetta ole. Mulla ei oo hirveesti ollut tietokonekuumetta, ei oo oikeasti esiintynyt oikein paljon mitään. Mä en tiedä mistä se johtuu, mutta ei meikäläinen ole semmonen, niin kun, että olisi niin kun kauheasti tietokonekuumetta. Onhan se hyvä, että on tietokoneessa potkua, voi editoida, pystyy pelaamaan, netti toimii mukavasti, kaikki toimii hienosti, jouhevasti. Ei, levytila ei niijaan, niin onhan se hienoa, mutta semmoista kuumetta ei ole, mitä on puhelimiin, tatuointeihin ja tällaisiin tiettyihin juttuihin. Näin, mutta ei siitä sen enempää. Nyt kahvitellaan ja oikein rauhallista sunnuntain jatkoa teille kaikille. Nyt kahvia naamariin, oikein rauhallista ja mukavaa sunnuntaita kaikille. 5/5. Jos sä näkee, niin...